Joo, eli me ollaan tultu Mirja Salkino ja Salosen kanssa tänne Prisman kemikaalihyllylle tutkimaan, että mitä täältä oikein löytyy. Mulla on suoja naamarina tämmönen kangas, missä itse asiassa vähän sen semmonen pieni aktiivihiili kangaspala tuolla noin, niin mulla yskittää kovasti jo nytten nämä hajusteet täällä näin, mitä tää osasto on täynnä. Katsotaan mitä löytyy. Ja Mirja auttaa.